Hypätään itse käyttöönottoon ja sen vaiheisiin. Ja käyttöönotto-listaus löytyy palkat yläotsikon alta ja alaoikealta käyttöönotto. Käyttöön otettavissa palveluissa on valittavana palkat, mikä kattaa palkat ja työajan, ja matkat, mikä kattaa sitten tuon matkalaskuosion. Eli puhutaan näistä yläotsikoista, mitä tuolta löytyy. Tässä koulutuksessa käyn läpi ainoastaan palkkojen käyttöönoton, eli matkat ja työaika käsitellään muissa koulutuksissa, joten aloitan tuon palkanlaskennan käyttöönoton ja aloitan valittujen palvelujen käyttöönotto. Tässä aukeaa ohjattu käyttöönotto, eli käyttöönoton vaiheet listattuna. Välttämättä kaikki kohdat ei aiheuta toimenpiteitä, riippuu vähän siitä, että minkälaiset palkat siellä on kyseessä. Mutta tähän on poimittu tämmöinen linkkilista, mikä helpottaa ohjelmassa pomppimista näin alkuun ennen kuin paikat tulee muuten tutuksi. Lähdetään tätä koluamaan läpi, eli kohta kohdalta otsikkotasolla tullaan näitä läpi ja aloitetaan kohdasta 1, eli palkkamallit. Ja niin kuin tässä teksti aina kertoo, mitä tässä tapahtuu, eli palkkamallit on ikään kuin näitä maksuryhmiä, joilla palkkoja myöhemmin tullaan laskemaan. Täältä löytyy yläoikealta valitse palkkamalli ja sieltä löytyy NetVisorin palkkamallipankki. Ja palkkamalleista sen verran, että täällä on tiettyjä aloja, mitkä löytyy täältä valmiina tai on mainittuna, niin siellä ei sen kummempaa TESSI-tulkintaa ole taustalla, vaan tarkoittaa, että sinne on tuotu sellaisia palkkalajeja, mitä siellä alalla yleisesti käytetään tai mitä siellä niin kuin TESSin mukaan niitä palkkalajeja on olemassa. Eli täytyy muistaa, että tämä on nimenomaan palkkalajipankki eikä niinkään mitään tulkintaa sisältävä. Ja täältä rivin päästä näkee aina tuon näytätiedot, niin voi katsoa, että mitä palkkalajeja sinne on tulossa, jos lähtee tällaista pohjaa kopioimaan. Eli esimerkiksi täältä nyt löytyy aattoiltalisät ja pakkashuoneen lisää ja muuta poikkeavaa tältä kaupan puolelta, mitä sitten esimerkiksi noista perusmalleista ei löydy. Tänään tein ihan kuukausipalkkaisten perusmallille tämän oman esimerkkini, mutta täältä on syytä valita se, mikä läheltä liippaa, ja aina niitä palkkalajeja voi tehdä sinne itse myöhemmin lisää, jos tarve vaatii, mutta kannattaa hyödyntää. Esimerkiksi jos käytätte keskituntiansiolaskentaa, niin ottakaa semmoinen pohja, mistä se löytyy valmiina. Ja hypätään alhaalta. Siirryn valitun palkkamallin kopiointiin, niin lähden itse kopioimaan tuota kuukausipalkkaisten perusmallia. Halutessaan voin nimetä uudestaan tuon palkkamallin tuohon ylös ja sitten vihreällä kopioi palkkamalli, niin kopioidaan nuo palkkalajit ja kirjauslajit, mitä sieltä ryhmän takalta tulee. Palkkalajin nimeä klikkaamalla pääsee noita perustietoja tuon palkkamallin takalta muuttamaan, ihmettelemään. Eli esimerkiksi tässä ensimmäisellä välilehdellä on syytä antaa oletuspalkanmaksupäivä, mikä se on sitten se palkkapäivä, milloin palkat maksetaan, olkoon tässä esimerkissä vaikka 15. päivä. Tämä oletuspalkanmaksupäivä tarkoittaa, että se on sen jakson sisällä oleva päivä, ja oletuspalkanmaksupäivän siirtymä tarkoittaa sitä, että se siirtyy jakson päättymisestä tietyn päivän eteen tai taaksepäin. Eli esimerkiksi jos tammikuun palkat maksettaisiin helmikuun 15. päivä, niin silloin käytettäisiin tuota siirtymä 15 päivää. Ja jos tammikuun palkat maksetaan 15. päivä tammikuuta, niin sitten käytetään tätä oletuspalkanmaksupäivää. Sitten täältä löytyy lisäasetuksia siitä, mille päivämäärälle tuo kirjanpidon tosite kirjataan, eli onko se palkkajakson viimeinen päivä vai tuo maksupäivä. Ja poissaolojen oletusilmoitusjakso, mikä palkkatietoilmoituksella poissaoloille ilmoitetaan. Ja löytyy myös näytetyöaikakirjausten matkalaskujen erittelyt palkkalaskelmalla, eli mikäli sinne niitä matkalasku- ja työaikakirjauksia on tehty, niin halutaanko niistä poimia erittely palkkalaskelmalla, mikä näkyy sitten palkansaajalle siellä. Seuraavalla välilehdellä on loma-asetukset, eli kertyvän lomapalkkavelan
tilijöinnit. Ja lomarahapäivien maksamisen ehdotus löytyy myös täältä, eli täällä on viimeinen kohta, ehdota lomarahapäivien maksamista käytettyjen lomapäivien mukaan. Ja mikäli palkansaajat kirjaavat työaikaansa NetVisoriin, niin silloin tämä tarkoittaa sitä, että aina kun sinne päivä kirjataan, niin siitä päivästä tulee ehdotettu lomarahamaksu. Nyt jos on tarkoitus maksaa vaikka kerralla kesällä tai talvella könttänä lomarahat, niin voi tuon ehdotuksen ottaa pois päältä, niin voi hallinnoida niitä muutoin. No, työajan kirjausvälilehti liittyy suoraan tuonne työaikapuolelle, eli sinne voidaan asettaa säännöllistä viikkotyöaikaa tälle porukalle ja ottaa kantaa siihen, että millä tavoin työaikaa on tarkoitus kirjata könttätunteina vaiko aloitus- ja lopetusajan mukaan. Palkkalajien kaavat näyttää nyt sitten ne kaavat, mitä äsken kopioitiin, eli tuli tuolta palkkamallin mukana. Nämä on kaikki vapaasti muokattavissa, hallinnoitavissa. Tänne saa tehtyä niin paljon uusia kuin tarve vaatii, eli aina tuolta rivin päästä pääsee muokkaamaan noita mahdollisia kaavoja, jos sille on tarvetta. Hyvä ainakin tarkastaa, että sieltä löytyy ne kaikki palkkalajit, mitä tarvitsee, ja jos ei löydy, niin täältä ylhäältä lisää uusi palkkalaji ja liitä palkkamalliin, niin luo sinne sitten niitä tarvittavia puuttuvia palkkalajeja. No, sitten täällä on muotoiluvälilehti, eli se palkkalaskelman ulkoasun muotoilu. Täällä voi raahata palkkalajeja tiettyyn järjestykseen, missä haluaa, että ne tulostuu sinne palkkalaskelmalle. Voi ottaa kantaa siihen, että millaisilla tekstillä tuonne palkkalaskelmalle tulostuu, eli ainoastaan kauneusasetus palkanlaskennan ulkoasuun liittyen. Ja sitten on viimeisellä simulointivälilehti. Meillä ei ole vielä yhtään palkansaajaa, ei voida simuloida, mutta täällä voi simuloida laskelman, miltä se näyttäisi nykyisillä asetuksilla, minkälainen laskelma muodostuisi kullekin henkilölle tällä ryhmällä. Yes. Mutta ollaan luotu tarvittavat palkkamallit, ja tosiaan se, että jos sinne tarvisi useamman palkkamallin, 1 kuukausipalkkalaisille, 1 tuntipalkkalaisille, niin ei muuta kuin sit uudestaan vaan tuosta valitse palkkamalli ja perustaa ne peräkkäin. Eli tässä vaiheessa tosiaan voi valita vain yhden kerrallaan ja sitten jatkaa sitten kopioinnin jälkeen ja aloittaa uuden palkkamallin luonnin. Mutta hypätään tässä vaiheessa takaisin käyttöönottolistaukseen, eli taas yläpalkin kautta palkat ja alaoikealta käyttöönotto. Ja kuitataan tehdyksi. Tämä kuittaa tehdyksi ei ole teknisesti pakollinen vaihe, mutta helpottaa etenkin, jos käyttöönottoa ei tee kerralla loppuun asti, vaan osissa, niin helpottaa sitten se seuraamaan itse, että missä vaiheessa on menossa, niin kannattaa sitä käyttää.